Aikohan tuota tarvittaa. Otetaanpa tommonen. Tähänpä semmonen homma, mulla on tässä City Marketin ostoskassi nimittäin nytte. Oon huomannut semmosen homman, että tuo puhelimen takakamera tekee erittäin suttasta jälkeen jostain syystä. En oo oikein tyytyväinen. Tässä olosuhteessa, kun tää vastavalo tulee tältä tälleen vähän ja on valoa joka puolella, niin saattaa olla, että se on jollain tavalla terävä. Ja mutta en tiedä, ei sillä oikein häviä kuvaa kyllä tahossaa. Että se on perunalla kuvattu niin sanotusti hyvin näköisinä viime videossa, missä niitä CD-tä esittelin ja sitten siinä paketin aukaisun videossa, niin tosi rakeinen kuva, ei itse 720p-veroista. Mutta joo, City Marketista tässä niin ihan tämmöistä niin välipalaa hommaa vaan, niin porsas ulkovile grilli, -30. 373 oli normaali hinta ja tässä olikin semmonen ajatus, mä tuota ottakaa nyt, mä teen samalla tätä kauppakassia tässä, kun mä no ensinnäkin tämmösiä oli tarjouksella pikkukartano. Siinä oli joku päiväyshomma, mikä liekkää, täällähän on 10.11 tää päiväys, mutta tää minusta tuntui jotenkin verraten aika pehmeältä. Tämähän on tosi hyvää leipää, tää pikkukartanon leipä. Niin tehdäänpä sillä tavalla, että syödään tässä samalla vähän leipää ja tehdään tää kauppakassia, kun nimittäin mä en oo syönyt tänään muuta kuin kyllähän tää pärjää vähemmälläkin ruoalla ja se on hyvä, ettei paljon syökkää, en mä sitä sanokaan, mutta tässä nyt tulee vähän tämmönen kauppakassi sysee samalla niinku tahtomattaan. Tahdoitte sitä taikka ette tahtoneet, niin tulee. Se on varma. Mutta mä en tehnyt hirveätä kyllä syyllä, tässä kello on 7:30, niin pitää lähteä käymään kohta tuolla iltakävelyllä. Missäs mulla on tuo juustohöylä, ei viitti tuolla juustohöylällä, ei viitti höylätä juustoa, kun juusto on niin kallista ja tyyristä meininkiä, niin tällä tulee melkein puolta ohuempi viipale tällä. Se on tarkka oltava nykypäivänä kaikessa kulutuksessa. Niin pystytäänpäs tuosta maistaen tämmöstä. Mä silloin kerran tuolta yhdestä toisesta Setimaraketista nimittäin ostin, mihin pääsin laittoon sen veihti. Se oli nimeltään porsaan marmori. Joku tämmönen juttuhan se oli, mutta se oli aika lailla samannäköistä kuin tämäkin. Niin mutta kun mä oon tässä lämpötiskissä nyt jonkun aikaa kato ollut, niin se heti huomaa, että se vähän menee semmoiseksi niinku sitkaaksi. Kyllähän nyt jotain voi arvata, että tämä nyt aika paha on. Hyvä suola. Mutta tämmösiä ulkoville kimpaleita paistaa itse uunissa, ei tule ikinä nää hyviä, mä en tiedä mikä siinä on. Mutta niistä ei tule, tonne jää vielä tommonen. Kyllä tämmöselle lämpötiskituotteelle voidaan antaa kyllä hyvät pisteet. Reunasta oli jopa kaupan pehmeä. Mualais viipaleita. Tykööt tykkää syödä, kato kaakaon kanssa ne juustoa pistää ja markkita tuohon päälle, niin täältä on pakko saada nyt yksi tämmönen suolakurkun viipale tuohon.
leivän päälle. Niin nämä on hyvää, kun ottaa tämmöistä vähän ranskan tyyppistä leipää ja sitten tota lämmintä kaakaota juustoa tuohon. Ai, ai, ai. Pirkka lasagnette on ehkä joskus ollut, mutta yleensä se on aina sitä knorria sitten, mitä on ollut täällä Kaanian merkillä. Ne on kuitenkin kans ihan hyviä. Täytyy tästä ottaa tätä vähän erilaista, on tuo pasta tuolla tämmöstä pienempää. Siellähän aina, sittarissahan on aina semmosia tarjouksia plussakortilla ja tämmösiä näin ja kaksille ja sillä hintaa. Mä en tiedä, annatko ne halpoja vai ei. Sitten tuota, oli tämmöstä toisenlaista paistia. Tätäkin voidaan maistaa palavikylyki. No tämähän on melkein pakko vähän maistaa. Tehdäänpä sillä tavalla näet, että syödään tämä toinen kimpale tuon. Tuo saa jäädä. Ja sitten olet halunnut sitten musta makkaraa. Nämä oli minus 30 pannaa se. Siinä on 400 grammaa, niin 390. Normihinta. Näitä otin kaksi, koska mulla mä laitan pakastimeen leipää. Tytöltä lähtee huomenna äitelleen, niin tuota, mä pistän tämänkin pakkaseen. Kato, siellä on hyvä olla leipiä. Pahan päivän varalle, pahan päivän. Ja sitten mä oon muutenkin huomannut, että kun mulla on tuolla pakkaslaareissa ja niin kun ruokaa, niin tosi vähän tulee tarvii käydä kaupassa. Jos on pakko lähteä jotain maitoa tai semmoista hei, mutta muuten kun aina ostaa sillä, että vähän niin kuin pärjää, niin ei ole tarvista mennä. Nämä on näitä hyviä, mitä mä joskus aikaisemminkin mainittu. Aika vähän on niin kuin jätsikkää tuolla porsaan sisäpaasta. Tässä on joku 130 grammaa, mutta hintakin oli joskus ollut. No nyt taisin ottaa kuitenkin. Katsotaanpas paljon, oli porsaan tuota, pelottiko se mulla muuta ollenkaan sitä. Porsaan sisäpaisti 2,89. Melkein 3,30 grammaa, mutta aika laadukkaan tuntusta lihaa tuo. No joo. Sitten otin tuota näitä maitoja noille kaakaohommiin, toiselle laktoositonta mallia ja toiselle normaalia. Ja tuota pitää nyt melkein saada päästä maistamaan, mutta mä en pitkin ottaa kuin tuon yhden leivän. Mutta toinenhan tuo jo on. Vähän tuota sinappia tuon. Tämä on melkein kuin jouluateria meikäläisiä. Ei ole aikoihin mitään sysevideota tullut. Mä sain sellua jossain vaiheessa semmoista kato vähän niinku ritiikkiä siitä, että ei tarvitse tulla mättyttelemään näille videoille. No. Mähän heti vähän niinku ajattelin, että tää on väärä liike, mutta tää on vähän tämmöstä erikoisen näköistä, eli haastin tämän, mitäs tää olikaan. Palavi kylkeä. Mä ettei tuo rasva tosta tipu hirveesti, mutta tuota niin kattokaapas, kun mä nyt oikein miten mä tätä pääsen tästä näyttämään. Tää on vähän tämmöstä niinku, tässä on vähän niinku oikein tämmöstä rasvan tuntua. Katsotaanpa siitä tommonen puolikas, kaikkinen nahkoinen tottakai. Kyllä siinä saa kävellä pitkän lenkin, että nämä sulaa nämä tuotteet. Nyt on kyllä suussa sulavaa. Ihan erilaista kuin tuo äskeinen. Tää on vähän niinku jotain. Oiskohan tää vähän niinku semmoista kastelerityyppistä.
saattaa hyvinkin olla. Äsken oli sillä niinku ei voi sanoa, että sitkeätä, mutta semmoista vähän niinku semmoista tanakampaa. Ja tää on taas semmoista tosi niinku pehmeitä. Tää varmaan just kun tää on otettu sieltä rillistä pois, niin tän olisi voinut niinku imeksi ja juua tämän lihakin paljon. Joo. On kyllä tosi hyvä. Ajattelin, että on kovin pitkälle lisää leipää. Tämmöset oli jollain tarjouksella siinä. Olisiko ollut jotain euro 29 tää pussi. Vaasan pehmeät täysjyvää kaurapalat. 9 kappaletta. Nää on pehmeän tuntuvia. Pakastimeeseen. Sitten oli naudan jauhelia 20%. Se on yleensä aina kymppiä, mitä mä ostan sitä Lidlistä. Tää hinta oli 3,95 €, eli tää on vähän kalliimpaa kuin se Lidlin 10%, mikä maksaa 3,39 €. Se on jotain. Oli se muutama 10 senttiä halvempaa kuin tuo. Mutta ei se mitään, tuo on varmasti hyvää. Sitten pari pakettia otin tuota Ateria Hiiloksen rillimakkaraa. Mä laitan pakkaseen. Joskus tulee aina tuossa pihalla, kun tekee jotain pihahommia, niin tulee semmoinen tunne, että pitäisi saada niin kuin, vähän niin kuin grillata makkaraa ulkosalla siinä. Se on semmoinen tapa aina joskus ollut. Niin. Sitä paitsi tuommoinen rindimakkara ja kaikki makkara, HK sinistä kaikki, niin ne on niinku muuttuu pakastimen kautta paremmaksi kuin sen niinku sen pakastaa, niin sitten kun sitä valmistat sen jälkeen, kun oot sulattanut sen, niin se on vähän semmoista niinku mehukkaampaa, vetisempää. Tämmönen kassi tällä kertaa. Mulla on huomenna vapaa päivä. Kyllä se kelepaa. No, katsotaan vasta lisää. Mulla on tuossa kuvattuna se kaasuläppäkotelon vaihtohomma, niin kunhan sen saan tuossa eritoutua, niin täytyy laittaa se. Hei!